Hei ja tervetuloa kuuntelemaan äänessä mediakasvatusohjelmaa, jossa pureudutaan mediakasvatuksen kannalta mielenkiintoisiin kirjoihin ja julkaisuihin. Minä olen Julia Alajärvi ja keskityn jokaisessa jaksossa aina yhteen ajankohtaiseen julkaisuun sen kirjoittajan kanssa. Lisäksi piipahdamme mediakasvatuksen ilmoitustaululla ja lopuksi suosittelemme vieraani kanssa inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa sinulle, hyvä kuulija. Minulla on tässä toisessa lähetyksessä vieraana kasvatustieteen tohtori, tutkija ja lastentarhaopettaja Pekka Mertala. Hänen viimeisimmät julkaisunsa liittyvät muun muassa monilukutaitoon, pelaamiseen ja lasten teknologiakäsityksiin. Ja tänään keskitymme erityisesti tuohon viimeiseen aiheeseen. Pekka, kun pyysin sinua vieraaksi ja tarkastelin julkaisulistaa, sieltä löytyi monen monta artikkelia ihan tältä vuodelta. Onko sinulla nyt jokin ihan poikkeuksellinen julkaisuputki päällä vai mistä tämä kertoo? No, tämä kertoo ehkä kaikista eniten tästä nykyaikaisesta akateemisesta julkaisukulttuurista, eli aika moni näistä, mitkä nyt on merkattu vuodelle 2019, on alun perin julkaistu 2017 tai 2018 tämmöisenä online early tai muuna vastaavana versiona, ja ne on vasta sitten noin 2 vuotta myöhemmin sijoitettu johonkin niin kuin lehden tiettyyn numeroon. Ja taas mitä tänä vuonna on tullut niin kuin NS ihan uusia julkaisuja, niin ne voi sitten niin kuin saada virallisen julkaisunsa vasta 2020 tai 2021. Eli samalla kun yhdelle vuodelle ilmestyy jotain, niin se saattaa häipyä toiselta vuodelta. Että. Mutta sulla on ollut jossakin vaiheessa siis, niin kuin sulla on paljon tullut juttuja, ja nyt sehän näkyy sitten tälleen vähän viiveellä. No joo, ehkä se on minun tapa, että mä en osaa ajatella kuin kirjoittamalla. Että sitä ajatusta ei ole olemassa, jos ei siinä tuot läppärin näytöllä lue. No mä valitsin meille keskustelun pohjaksi artikkelisi, joka on julkaistu tänä kesänä British Journal of Educational Technology-julkaisussa. Artikkelin nimi kuuluu Young Children's Perceptions of Ubiquitous Computing and the Internet of Things, vapaasti suomennettuna jotenkin näin, pienten lasten käsityksiä joka paikan tietotekniikasta ja esineiden internetistä. Käydään aluksi läpi hieman tuota sanastoa. Miten sä määrittelisit ton termin ubiquitous tai Internet of Things, eli esineiden internet? No lähdetään ensin liikenteeseen siitä, että on sitten kasvatustieteilijän määritelmä, että vastuu siirtyy kuulijalle tässä vaiheessa. Ja sitten nämä käsitteet on sellaisia, että ne on aika lailla myöskin limittäisiä. Mutta oikeastaan niin tämmöisellä ubiikilla, joka paikan tietotekniikalla voi viitata siihen, että meillä on tämmöistä ympäristöön sulautunutta tietoteknologiaa. Et esimerkiksi mun tämmöisen melkein päivittäisen pyöräilyreitin varrella on siis tämmöinen laskuri, joka mittaa, että paljonko siinä menee pyöräilijöitä, paljonko siellä menee jalankulkijoita. Mutta niin tätä anturia, mikä meidät sitä mittaa, niin minähän en sitä näe missään vaiheessa. Mä näen vaan sen tulosteen sillä taululla, että olin tämän aamun 179. pyöräilijä siinä. Niin tämä on esimerkiksi semmoinen yksi minun melkein päivittäinen niin kontakti tämän tyyppisen tietotekniikan kanssa. Enkä minä sitä ajattele, kun mä sitä menen, että tässä tämmöistä on. Ja sitten taas niin asioiden kautta esineiden internet, niin ajatellaan, että se on tämmöinen sitten niin saumattomasti tietoverkkoon kiinnittyneitä erilaisia esineitä ja asioita, kuten vaikka kodinkoneita. Ja yhä enemmissä määrin esimerkiksi niin lasten lelut alkaa olla tämän tyyppisiä. Et esimerkiksi yksi suosikki esimerkkeistä niin on Hello Barbie, jo 2015 Mattelin julkaisema, sen sanottu ensimmäinen ikinä Äly Barbie. Eli päällisin puolin tämä nukke näyttää ihan samalta, millä Barbie on näyttänyt viimeiset x10 vuotta. Ainut ero on se, että Hello Barbin keskivartalo ei taivu ihan yhtä paljon, koska siellä sisällä on siis pieni tietokone, sieltä löytyy mikrofoni, puhe, syntetisaattori. Ja sitten Hello Barbie ei voi käyttää korkokenkiä, koska se latauspistoke sijaitsee jalkapohjissa. Mutta muutoin, pistät kaksi vierekkäin, tavallinen Barbie, Hello Barbie, sä et erota niitä. Mutta Hello Barbissa on taas se, että se pystytään kytkeen langattomaan verkkoon ja sen kautta se on yhteydessä tämmöiseen ToyTalk-pilvipalveluun, mistä löytyy sitten useampi 1000 eri fraasia. Eli tämä lelu kykenee tämmöiseen interaktiiviseen vuoropuheluun lapsen kanssa. Onko se ollut mitään tuommoisia väärinkäytöksiä, kun sä mainitsit tuossa, että pystyy puhumaan, sillä on mikrofoni siis. Kuunteleeko joku niitä? Joo, itse asiassa siinä pystytään myös taltioimaan kaikki, mitä lapsi tälle Barbille kertoo. Siinä on myöskin mahdollisuus sitten niin vanhemmilla kuunnella. Ja näissähän on paljastunut tietoturvapuutteita. Et esimerkiksi kun tämä Hello Barbie 2015 julkaistiin, niin saman tien siihen niin tämmöiset ammattimaiset hakkerit teki sitten luonnollisesti hyökkäyksiä, että selvitettiin näitä tietoturvaongelmia siinä, ja niitähän löytyi. Että hän sai sitten niin minuuteissa lempinimen Hell No Barbie ja Stasi Barbie.
Miksi sun mielestä lasten käsityksiä näistä aiheista, UPIC-tietoteknologiaa, esineiden internet, on tärkeää selvittää? No ylipäätään siksi, että nämä on sellaisia teknologian muotoja, mitkä tällä hetkellä ihan enemmissä määrin on läsnä meidän jokapäiväisessä elämässä. Jos ajatellaan ylipäätään vaikka varhaiskasvatusta, niin kuin tuossa alussa esittelytekstissä kävi ilmi, niin minun tausta on se, että mä olen varhaiskasvatuksen opettaja, ja kyllähän se näkyy myös näissä niin kuin tutkimusintresseissä ja muissa. Et se, että me tutkitaan sitä, että millä tavoin lapset vaikka hahmottaa tämmöistä näkymätöntä tietoteknistä maailmaa, niin se antaa sitten niin kuin meille tutkimusperusteista osviittaa siihen, että millä tavalla me voidaan tukea osana varhaiskasvatusta sitten niin kuin lasten medialukutaitoa, tämmöistä digitaalista lukutaitoa, mitä te käsitette nyt haluaakaan käyttää, koska se on asia, että mitä meillä vaikka varhaiskasvatussuunnitelman perusteet ja esiopetussuunnitelman perusteet edellyttää. Katsoo myyntiennusteita, myyntikäyriä, esimerkiksi erilaisten niin kuin etäohjattavien älyjääkaappien, pesukoneiden, pakastimien ja älylelujen kohdalla, niin se myynti kiihtyy koko ajan. Jolloin on niin kuin olennaista myöskin sitten niin kuin tarjota tämmöisiä valmiuksia, että miten pärjätään tämän tyyppisessä teknologisessa ympäristössä. Älyjääkaapista tuli mieleen. Kyllä. Olet lukenut jutun, joo, jossa teini käytti älyjääkaappia, kommunikoitiin somettamiseen. Se on varmaan aika niin kuin osa tätä keskustelua, joo, myös. Joo, se on. Minusta se, niin kuin, se sattuikin tähän oikein sopivaan saumaan sitten tällainen esimerkki. Että siinä vaiheessa, kun teinitytöltä on viety puhelin poissa ja Nintendo poissa ja mitä kaikki se oli vielä vietykään poissa, niin hän lähtee keskustelemaan älyjääkaapin kanssa ja twiittaa sitä kautta menemään. Tai jotain sellaista, mitä muutama vuosi takaperin niin ei olisi voinut kuvitellakaan, mutta nyt tämä on ihan täysin mahdollista. Tässä tutkimuksessa, joka toteutettiin viime joulukuussa Oulussa paikallisessa päiväkodissa reilun 30-6-vuotiaan lapsen kanssa, sinä ja varhaiskasvatuksen opettaja-opiskelijat kartoititte aluksi, miten lapset ymmärtävät käsitteet tietokone ja internet. Mitä tässä alkukartoituksessa selvisi ja mitä aikaisempi tutkimus kertoo lasten käsityksistä? No joo, siis se mitä tässä selvisi oli aika lailla linjassa sen kanssa, että mitä itse on tehnyt tämän teeman ympärillä aikaisemmin tutkimusta, mitä on tehty kansainvälisesti. Eli se, että lasten käsitykset on luonnollisesti hyvin konkreetteja. Tietokoneet määritellään sen mukaisesti, minkälaisia tietokoneita he tietää olevan olemassa. Et se ei ole niinkään sen perusteella, että niin kuin minkälaista elementeistä se ehkä koostuu tai muuta, mutta tietokoneet on läppäritä tai pöytäkoneita suurimmalle osalle lapsista. Jotkut lapset sitten myöskin mieltää, että tabletit ja älypuhelimet on siis tämmöiset mobiililaitteet, taskutietokoneet, kämmentietokoneet, että nekin on tietokoneita. Mutta isoin osa niin kuin sekä omissa jutuissa että kansainvälisissä tutkimuksissa, niin lapset kategorisoi nämä eri lohkoihin kuitenkin. Ne tietokoneet on niitä perinteisiä. Ja samantien sitten, että netti on aika lailla se, että mitä netissä voi tehdä tai että millä nettiin pääset. Ne on tämmöisiä niin kuin toimintoihin tai sitten välineisiin riippuvia tai niihin liittyviä perusteluja, mutta se, että mikä internet teknisesti on, no, se on huomattavasti haastavampi ja vaikeampi hahmottaa sitten ja selittää. Ja mikä on ollut sitten mielenkiintoista ollut se, että yleensä ne lapset, joilla on kokemusta siitä, että tekniikka ei toimi, että netti tökkii esimerkiksi, niin heillä on tämmöinen perusteellisempi ja realistisempi ja ennäs tieteellisempi käsitys siitä, että mikä sitten internet oikeastaan onkaan. Et se liittyy tietyllä tavalla samaan teemaan kuin tämän UPIKin tietoteknologian kanssa sen, että tehdään semmoinen näkymätön näkyväksi. Eli se, että kun netti tökkii, niin lapsi huomaa, että esimerkiksi ryhmä HAU ei pyöri Yle Areenasta, jos meillä ei ole nettiyhteyttä, ja siinä vanhempi sitten paniikissa yhtä aikaa yrittää sitten sitä nettiyhteyttä palauttaa, ja lapsi pääsee myös tarkkailemaan, havainnoimaan sitä, että okei, mitä tässä pitää tehdä, että meillä pitää kytkeytyä tuonne, sinne ja tänne ja niin edespäin. Eli jos rakastat lastasi, niin hommaat pätkivän nettiyhteyden. Tuosta tulee mieleen se, että varmaan monet niin kuin tietotyöläiset myöskin ymmärtää sit paremmin niin kuin aikuisista, että mitä se internet tarkoittaa, kyllä, koska aika monet törmää näihin ongelmiin ihan niin kuin, no ei nyt päivittäin, mutta hyvin useasti. Onko sulla mitään tietoa siitä, että onko tutkittu, ja on varmaan tutkittu aikuistenkin, että ymmärtääkö aikuiset, mikä on niin kuin vaikka UPIC-tietoteknologia tai mikä on internet, jos aikuisilta kysyttäisiin, niin onko ne vastaukset hirveän paljon niin kuin no, erilaisia kuin lapsilla? Tästä mielenkiintoinen anekdootti on tuosta, onko se nyt 7 vai 8 maan tämmöinen eurooppalainen vertailututkimus, missä on niin kuin pienten lasten lapsiperheiden median käyttöä tutkittu. Ja siellä esimerkiksi monet perheet ilmoitti, että lapset eivät käytä nettiä ollenkaan, mutta samaan lauseeseen ilmoittivat, että kyllä ne katsoo Netflixistä. Eli sitä käytettiin vaikka Netflixiä TVn kautta, jolloin
esimerkiksi se on langattomaan verkkoon, automaattisesti kytkeytyy, sä saat Netflixin sieltä pyörimään. Se menee niin jouhevasti, se menee niin fluidisti se homma, että siinä korkeakoulutettu vanhempikin niin unohtaa ihan täysin, että tämähän on niin kuin netin kautta tapahtuvaa, netin välityksellä tapahtuvaa suoratoistopalvelun käyttämistä. Eli heillä ajatus on ehkä jotenkin, että se on se nettiselain tai sosiaalinen media tai... Joo, ja sitten se menee hyvin pitkälti samaan kategoriaan, mitä meni näissä lasten kanssa. Että. Tosi mielenkiintoista. Tutkimuksen yhtenä tavoitteena oli osoittaa, että kun lapset saa ikätasonsa mukaisesti tutustua aiheeseen, heidän ymmärryksensä kasvaa tästä kohteesta. Millä tavoin te opetitte näissä tilanteissa lapsille netistä ja tästä kaikkialla olevasta tietojen käsittelystä? No joo, me lähdettiin liikenteeseen siitä, että mitä tuossa äsken käsiteltiinkin, että lähdettiin tutkimaan lasten ja selvittämään lasten ennakkokäsityksiä. Eli se tehtiin ihan sillä rennosti juttelemalla siinä, kun tutustuttiin lasten kanssa, näiden meidän varhaiskasvatuksen opettaja opiskelijoiden kanssa, että minkälaisia kokemuksia, minkälaisia käsityksiä heillä on. Että ei lähdetä siitä, että lapset on tämmöisiä tyhjiä kankaita ja, tai että kaikilla on samanlaiset kokemukset, samanlaiset käsitykset. Päinvastoin nehän eroisi hyvin paljon toisistaan. No sitten me ruvettiin vähän tiedustelemaan, että okei, että voisiko erilaisissa esineissä ja asioissa olla tietokone tai internetyhteys. Meillä oli mukana kuvia, meillä oli autosta, pyykinpesukoneesta ja sitten pehmonalleista. Ja tämä pehmonalli itse asiassa oli Fisher-Pricein tämmöinen nettiin kytketty tietokone tuettu älylelu. Sitten, että no voisiko näissä jossain olla? No luonnollisestikin valtaosan mielestä ei voi olla, koska jos sä käsittelisit, että tietokone on pöytäkone, sitten sä katot nalleja, joka on niin kooltaan kolmasosa pöytäkoneesta, että no eihän sitä saa survottua mitenkään tuonne sisälle, että ei se voi siellä olla. Yksi pari lasta, jotka ajattelivat, että kyllä autossa voi olla tietokone, niin heidän visio oli se, että kun se mahtuu peräkonttiin, niin kyllä se voi siellä olla. Mutta se ei niin millään tavalla liity siihen auton toimintaan. No sitten otettiin käyttöön tämmöisiä hyvin perinteisiä, hyväksi havaittuja varhaiskasvatuksen menetelmiä kuin lasten tietokirjoja. Niistä luettiin, käytiin läpi, keskusteltiin, että no okei, mitä se tietokoneet oikeastaan onkaan, mitä se internet oikeastaan onkaan. Jonka jälkeen sitten kysästiin vielä uudestaan, että no voisiko näissä esineissä ja asioissa olla tietokone sisällä. Ja kas kummaa, ei kaikilla, mutta huomattavalla osalla lapsista tämä käsitys sitten muuttuu, että no okei, kyllähän se voi olla. Ai, ja sen unohin sanoa, että meillä olisi mukana myöskin tämmöinen noin luottokortin kokoinen Raspberry Pi-tietokone siinä. Että missä näkyy piirilevyt, missä näkyy portit, tämän tyyppisiä, että okei, se voi olla tämänkin kokoinen. Jolloin se mahtuu sitten myöskin sinne sen pehmonalleen sisään. Niin siinä noin kaksinkertainen määrä lapsia sitten niin kuin tällä toisella kyselykierroksella, että no kyllä siellä itse asiassa voi olla. Ja pystyvät osa heissä myöskin niin kuin esittämään perusteluita, että mitä se tietokone voisi siinä pesukoneessa tehdä. Että jos vaikka tämmöistä kauko-ohjattavuutta, etäohjattavuutta mahdollistaa. Ja niin kuin internetyhteys totta kai siinä myös mukana. Ja sen jälkeen ruvettiin vielä suunnittelemaan tämmöisiä omia älyleluja. Että sitten katsotaan, että kun annetaan tämmöistä uutta informaatiota, että pystyykö lapsi sitten niin kuin soveltamaan sitä tämän tyyppiseen tehtävään. Ja sitten kun ollaan tekemisissä tosiaan varhaiskasvatuksen kontekstissa, niin tämä sitten niin kuin leikillisesti kehystettiin, tämä tehtiin joulukuussa tämä juttu, niin sillä, että Korvatunturin lahjasuunnittelija Tonttu on kolauttanut rattikelkka onnettomuudessa päänsä ja hän ei pysty suunnittelemaan yhtään uutta lelua, että nyt ei ihan kurja joulu tulisi, niin viittisittekö te auttaa? Ja sitten tänään lähti piirtämällä suunnittelemaan, kertovat samalla, että okei, mitä se tietokone tekisi tässä lelussa tai internetyhteys. Ja sitten me rakennettiin käyttämällä siis päiväkodin olemassa olevia leluja, rakennuspalikoita, muovailuvahaa, tämmöistä simppeliä elektronista askartelua, pattereita, LED-valoja, sitten prototyypit vielä näistä. Ja keskusteltiin, juteltiin niistä, että minkälaisia asioita niissä nousee sitten esille, että mitä tietokone mahdollistaa siihen leluun, mitä internet mahdollistaa siihen leluun. Että tällä tavalla hyvin monimuotoisesti pyrittiin niitä käsityksiä ja muutoksia niissä käsityksissä selvittämään, koska lasten tapaa vaikka ilmaista asioita, lasten tapaa käsitellä asioita, se ei ole pelkästään puheen kautta tapahtuvaa, vaan myöskin tällä tavalla käsillä tekemisen, luomisen kautta. Niin uskaltaisin väittää, että me aika hyvä kuva saatiin siitä, että... No uskoko ne lapset sitten, että siellä pehmonallin sisällä voi olla tietokone tai että se voi olla niin kuin nettiyhteydessä? Joo, kyllä silloin sitten se, että no okei, se voisi sitten vaikka puhua ja se voisi sitten vaikka laulaa ja sitten voisi vaikka tanssia, tehdä tämän tyyppisiä juttuja. Mutta sitten mikä oli mielenkiintoista ja mitä ehkä pitäisikin vähän enemmän vielä kaivella, että oli myös lapsia sitten, jotka sanoivat, että voisi siellä olla, mutta minä en halua, että siellä olisi. Et esimerkiksi yhdellä lapselle se, että tämä on unilelu. Tämä on pehmeä, pörröinen, ihana, suloinen unilelu. Ei siinä tarvitse olla mitään sellaista. Joo, siinä olikin
sellainen mielenkiintoinen kohta, kirjoitit siitä, että tavallaan lapset hyväksy paremmin sen, että jos se niin kuin esine, asia sisältää jo teknologiaa, tekniikkaa, niin se on jotenkin niin kuin helpompi hyväksyä, mikä tavallaan on ihan loogista, että autossa voi olla niin kuin helpommin, kun se on jo teknisistä osista kasattu, mutta sitten se pehmon alle on jotenkin se ajatus on jotenkin paljon vieraampi sitten. Joo, niin sitten tämmöiseen niin kuin lelutyyppiin, mikä vielä yhdistetään tämmöiseen nimenomaan rauhoittumiseen, nukkumiseen, hoivaan, läheisyyteen. Ehkä tämmöinen niin kuin ns. Kylmäksi ajateltu teknologia sitten, että no ei se, en mä halua siihen sen tyyppistä mukaan. Se on sitten just niitä, mitä lapset käyttää, ne lelut ja ne pehmon allet. Nehän on just sitten niitä, mitkä tulee heitä lähelle. Kyllä. No sä oot viime vuosina aktiivisesti pyrkinyt purkamaan termiä digital natives, eli diginatiivit, ja sä tässä artikkelissakin viittaat tuohon termiin ja sen haitallisiin vaikutuksiin. Mun mielestä mediakasvatuksen alalla on alkanut muodostua jo konsensus siitä, että kyseessä on myytti ja itse asiassa suuri väärinymmärrys. Voisitko sä kertoa vielä oman näkemyksen siitä, miksi on haitallista puhua diginatiiveista, kun me viitataan nykyisiin lapsiin ja nuoriin? No. Ehkä se perimmäisin syy on se, että se niputtaa semmoisen hyvin heterogeenisen joukon lapsia ja nuoria, niin kuin, että nämä kaikki on jotain samaa. Et meillä on todella vahvaa tutkimusnäyttöä siitä, että niin kuin, syntymävuotta merkittävämpiä asioita on vaikka se, missä sä asut. Jonkun verran merkittää vaikka perheen sosioekonominen asema siihen, että niin kuin, minkälaisia digitaitoja tai mediataitoja, teknologiataitoja sulle muodostuu, mitä on mahdollisuus kehittyä ja mitä on mahdollisuus oppia. Myöskin sitten se, että tähän ajatellaan sitten, että tässä diginatiividiskurssissa yleensä niin kaikki taidot ympätään niin samaksi. Se, että lapsi tai nuori on taitava käyttää teknisesti jotain laitetta tai sovellusta, että hänellä olisi sitten niin jotain kriittistä medialukutaitoa tai tämän tyyppistä siellä. Niin ehkä se semmoinen yliyksinkertaistaminen, sitä niputtaminen on siinä se suurin riski. Ja vaikka se tosiaan niin alkaa olla tässä jotenkin niin mediakasvatusalan ammattilaisten keskuudessa sellainen, että se niin kuin tietää, että tämä on yksi lumimies tämä juttu, niin sitä kuitenkin näkyy. Se toistuvasti tulee tuolla esimerkiksi niin kuin kasvatuskentän puolella esiin, että nämähän on tämän tyyppisiä, nämähän kyllä osaa ja nämä on niin näppäriä ja niin edespäin. Ja sitten, että kyllähän niin kuin jos miettii tätä Mark Brenskin alkuperäistäkin määritelmää, että diginatiivit on porukkaa, jotka on niin kuin tämmöisiä tietokoneiden digitaalisen kielen natiivipuhujia, niin no, nyt esimerkiksi on tehty ihan tuoretta tutkimusta vaikka siitä, että miten suomalaiset alakouluikäiset, yläkouluikäiset ja toisen asteen oppilaat kautta opiskelijat niin hallitsee vaikka tämmöisiä niin alkeisohjelmointitaitoa, koska koodi, sehän on se tietokoneen digitaalinen kieli. Ja tulokset oli se, että eihän ne nyt sitä hallitte. Ei se tule niin syntymään lahjana tai minään. Samaten mitä mä oon tehnyt näiden alakouluikäisten lasten kanssa, kysytään mikä on koodi, niin se on pääsykoodi, millä päästään huvipuistoon tai se on se pääsykoodi, millä saadaan äitin tai isän älypuhelin auki. Mutta se, että se on niinku tämmöinen tietokoneetta pyörittävä asia, niin ei. Ja Brenski luonut tämän termin tai kirjoitti tästä ekan kerran 2001. 2001 kyllä, ja viittasi sukupolveen, joka on syntynyt 78- ja 80-luvun taitteessa. Eli me periaatteessa ollaan nyt, hän viittasi niin kuin meidän sukupolveen. Kyllä, niin me olemme diginatiiveja kaikki, kun oikein silmin katsotaan. Kyllä. Ollaanko me meidän 70-80-90-luvun alussa syntyneet, ollaanko me nyt se taitavin porukka sitten? En mä tiedä, ei se ole varmaan mihinkään tämmöiseen niin tiettyyn syntymäaikaan sukupolveen sidonnaista, että jos miettii, että mikä on se taidonkin niin kavalkadi tällä hetkellä. Että okei, meillä löytyy porukkaa, joka on vaikka teknisesti hyvin taitavaa, mutta sitten taas joku tämmöinen niin kriittinen medialukutaito saattaa olla ihan lapsen kengissä. Sitten meillä voi olla porukkaa, joka niin taas lähdekriittisyys tämän tyyppinen on niin hyvinkin hallussa, mutta sitten tietyn näköinen tekninen osaaminen saattaa puuttua vaikka ihan täysin kokonaan. Että eihän en oikein itsekään usko siihen, että tämmöisessä niin nykyisen kaltaisessa monimuotoisessa teknologia- ja mediaympäristössä niin kukaan pystyy olemaan niin taitava ihan joka asiassa. No, opettajilta ja muilta kasvattajilta kuulee usein sitä viestiä, että omat taidot on puutteellisia media- ja teknologiakasvatukseen, ja tässä artikkelissa tarjotaan lohtua tähän huoleen. Kerrotko vähän siitä? No joo, etenkinhän tämä tulee tuohon varhaiskasvatuksen kontekstiin, mikä nyt tämä oma ehdoton lempilapsi näissä mediakasvatusteemoissa on. Et siellä on niin kauan, kun digitaalisia teknologioita on ajettu sisään ja mukaan varhaiskasvatukseen, niin se on noussut toistuvasti sama ilmiö, sama haaste siellä, että opettajat, lastenhoitajat kokee, että on
jos ei mahdotonta, niin vähintäänkin ihan hirvittävän vaikea saada yhdistettyä digitaalisia teknologioita ja varhaiskasvatuksen perinteitä, missä korostuu kehollisuus, leikki, luovuus, käsillä tekeminen, tämän tyyppinen juttu. Et sitten se, että mikä niinku tämmöinen pedagoginen viesti tässä artikkelissa vaikka oli, on se, että me voidaan hyödyntää niitä nimenomaan varhaiskasvatuksen perinteistä kumpuvia menetelmiä ja välineitä, just tämmöistä leikillistä kehystämistä, että joku tehtävä perustuu tämmöiseen satuun, me voidaan hyödyntää siellä muovailuvahaa, rakennuspalikoita, tämän tyyppistä, ja tämmöisen niin kuin konkreettisen tekemisen kautta ja tutkia jotakin digitaalista ilmiötä, ilman että siihen vaatii ottaa mukaan välttämättä mitään digitaalisia välineitä ja muita. Niin se ehkä on tämä. Me voidaan laittaa linkit ja kuvat noista kirjoista, mitä te näytitte lapsille ja mitä te käytitte, niin jos jollakin herää sellainen ajatus, että miten voisi tavallaan näihin asioihin lähteä paneutumaan, pureutumaan siellä omassa ryhmässä. Joo, ja sittenhän tämä on tämä älylelun suunnitteluprojektihan kuvattu myös tuolla sitten Mediataitokoulun tehtäväpankissa. Kyllä, 2019 Mediataito-viikolle autoit meitä tässä aiheessa, että tuotit sinne tehtävä, ja tässä on tosi hyvin kuvattu tämä prosessi ja miten se tulee, ja sitten tosiaan nämä kirjat on sitten niin kuin aika hyvin saatavilla, ainakin nettiversiona löytyy, miten netti toimii. Kyllä. Et sitä suosittelen hyödyntämään ehdottomasti, ja se kyllä toimii isompiakin lasten kanssa, ja oikeastaan se on ihan aikuisillekin hyvä lukea ihan, mä oon suositellut monesti sitä, että se on ihan niin kuin omaankin niin kuin sivistykseen ihan hyvä teos. Kyllä. Nyt me ollaan saavuttu mediakasvatuksen ilmoitustaululle, ja täältä selviää, että Mannerheimin lastensuojeluliitto aloittaa uuden Ruutujen lumo-uutiskirjeen jakelun. Kirjassa esitetään vastauksia kasvattajia ja huoltajia askarruttaviin kysymyksiin sekä jaetaan artikkeleita, asiantuntijavideoita ja vinkkejä tasapainoiseen digiarkeen. Uutiskirja ilmestyy kuukausittain 1. syyskuuta alkaen, ja sen voi tilata osoitteesta mll.fi/ruutujenlumo. KAVI järjestää mediakasvatuksesta ja medialukutaidosta kiinnostuneille ammattilaisille kansainvälisen konferenssin 10. syyskuuta Helsingin keskustakirjasto Oodissa. Konferenssin puhujina kuullaan huipputason kansainvälisiä ja kotimaisia asiantuntijoita, kuten David Buckingham ja mediakasvatusseuran puheenjohtaja Päivi Rasi. Konferenssi on tarjolla suorana striiminä sekä tallenteena asiaa mediakasvatuksesta YouTube-kanavalla, josta löydätte myös tämän podcastin. Pekka, meillä on ollut tapana suositella tässä podcastissa aina jakson lopuksi jotain inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa tai mediatuotetta kuuntelijoille. Mitä sinä haluat suositella? No joo, mä kuuntelin tämän ensimmäisen podcastin tuossa vastikään, ja siellähän Matikaisen Janne suositteli kirjoja. Mä ajattelin jatkaa samalla linjalla. Mä suosittelen LP-levyjä. Suosittelisin niin ehdottomasti sitä, että tämmöisen niin suoratoistopalvelujen rinnalla kokeiltaisiin niin musiikin kuuntelun muotoja, mitkä tuo paremmin esille sen, että miten niin levyt on rakennettu. Et esimerkiksi just LP-levyissä se, että sulla on kaksi noin 22-23 minuutin mittaista puolikasta siellä. Et miten on rakennettu tiettyjä levykokonaisuuksia, vaikka niin, että ne avautuu ihan eri tavalla, kun sä nouset sohvalta ja käännät sen levyn ympäri. Jotta pääsette helposti alkuun, niin täydellinen tämmöinen niin aloittelijan levy tähän on Kate Bushin The Hounds of Love. Eli sen ensimmäinen A-puolisko, joka on nimeltään tämä The Hounds of Love, se on täydellinen 5 kappaleen tämmöinen niin art-pop-tykitys. Running Up the Hill, Cloud Busting, aivan täydellisiä pop-kappaleita, kuorotettuna sillä ihanalla 80-luvun soundilla, mitä ei niin kuin vaikka löytyy mallintavat syntikat, niin ei sitä enää saa samalla tavalla tehtyä. Mutta sitten, kun sä käyt kääntämään sen levyn, meno muuttuu ihan täysin. Toinen puolisko, tämmöinen mini-konseptialbumi, The Ninth Wave, jossa taas sitten ei ole enää oikeastaan mitään tekemistä tämän A-puolen kanssa. Se on ihan eri kokemus kuunnella nämä niin että sä virittäydyt siihen tunnelmaan samalla, kun sä käännät sen levyn, kun sä kuuntelet sitten sen semmoisena 3 vartin pötkönä. Niin LP-levyt. Otetaan toi vinkki käyttöön. No, mä suosittelen tällä kertaa Ylen tuottamaa radiodokumenttia Silvo Sokan uskomaton rakettilento. Mä kuuntelin kesällä tämän varmaan ruokaa tehdessä tai astioita
koneesta ottaessa ja jotenkin meni aika lensi ihan kuin tämä Silvosokan raketti. Kyseessä on siis kolmiosainen historiadokkari, joka kertoo ainakin minulle ihan aikaisemmin tuntemattoman tarina aikansa mediasensaatiosta. Tapahtumat sijoittuu vuoteen 1948 ja siinä seurataan 17-vuotiaan Silvosokan aiheuttamaa mediamylläkkää ja hieman jopa semmoisen jännityskertomuksen tavoin avataan tämän sokan myöhempiä vaiheita. Dokumentti on todella laadukkaasti tehty ja Ylellä on aika paljon muitakin mielenkiintoisia kuunnelmadokumentteja, joista erityisesti podcastien ystävät voi saada tai löytää helposti itselle ajanvietettä ja inspiraatiota. Ja kun kerroit noista LP-levyistä, niin tuli mieleen, että mä oon itse alkanut kuuntelemaan, mistä tämän Silvosokan tarinakin löysin, niin Ylen Radio Ykköstä. Että se on ehkä mulle sitten semmoinen niinku tämmöisten radiomaailman LP-levyt, tämmöisen analogisen maailman vastine. Se on semmoinen, mitä on lapsuudessa kuullut ja nyt on ottanut tavallaan sen. Mä oon semmoinen radiomafian kasvatti, mutta nyt mä oon siirtynyt sitten heavy-osastolle, eli tonne Yle Ykköseen. Ehkä tää on joku tämmöinen ikään liittyvä juttu, mutta suosittelen kyllä, niin kun sieltä löytää tosi paljon kaikkea yllättävää, hyvää, kuunneltavaa. Siellä on paljon sellaista, mikä olisi voinut varmaan 60-luvulla tai 70-luvulla kuulostaa ihan samalta, että siellä on pitkät perinteet. Tämä on ehkä hyvä nyt syy itselle purkaa tämä radiomafian lopettamisesta. Se seurannut niin kuin radioboikotti. Et ehkä tässä on riittävästi vettä virrannut jo. Niin, montakohan, mitähän siitä nyt alkaa olemaan kohta 20 vuotta. Että voi olla, että ihmiset, jotka kaipaa radiomafiaa, voi sanoa, että ne monet ohjelmat on vieläkin olemassa. Ja monet toimittajat on vieläkin olemassa, ne on vaan sitten Radio Suomessa ja Yle Radio Ykkösessä. Tämä oli itsellekin ylläri tuossa joku aika sitten tajusin, että hei, näitä samoja ääniä ja tyyppejä on vieläkin jotain siellä niin kuin nuoruudessa, lapsuudessa kuunnellut. Et tämänkin vuoksi suosittelen boikotin purkamiseen, ainakin vähittäiseen purkamiseen. Kiitos Pekko, kun tulit vieraaksi. Kiitos kuulijat. Ensi kerralla uusi aihe mediakasvatuksen näkökulmasta. Tämän ohjelman ja kaikki tässä vinkatut osoitteet löydätte osoitteesta mediataitokoulu.fi.